se lo correggi esposto. Escopoli, ihan normaali mies. Escopoli, 40 asti mies. Escopoli, tore mies. Aga Escopoli juhtus yks väikene onnettomuus. Esko sai surmaa. Esko jäi auton alla. Ja läks taivaasse. Pietros kysis Esko käestä. Mitä saatana sinä Esko siihen yleensä niin paratunit? Sä olet vain nuor mies. Mitä sä siihen yleensä nyt ronisin? Hei. Esko, että mä jäin auton alla. Se ei ole, että sä jäit auton alla. Sä menet menemään takaisin alla. Maa pealle. Sä menet menemään elämä vielä. Esko, että sä pitäis mä lähden mun kehaa kaikki katki ja turuksi. Sit Pietro syttäs, että sit lähet keha lattu ja voitat tänne uue keha. Esko, oleks keha lattu? Vaattas, latu on tyhjä. Ei ole yhtäkin keha. Sitten näkee, että laulu lopussa nurkas maas on yksi ämplikkun keha. Sä vaikka, että kuidas ämplikkinä takaisin lähdin juuri Petrus juuri kerran minne se jälle pahantaseksi oli. Sitten vaikka, että ahta lähe ämplikkinä. No läks ämplikku kehassa, hakkas ylevät sieltä alla menemään. Saatana, kuin pitkä matka on alla. Tämä vaikka, että sitten tällä karkaksi taas päälle surmaa. On jälle Pietari juuri takaisin. Sitä vatsi, että aika ämpikin tuleeko takat persästä niikkiä. Sitä vatsi, että ei tiedä, kuten se toimii. Sitä vatsi, että punnittaa. Sitä punnittaa, sitä punnittaa tuntisti. Taka tulitkin välillä sellaisen persen niinkin mäsän. Ja alkaisin niikki tuntua. Saatanasti! Niin morus oli olla Esko painajana spilven kylkä kiinni. Pian alas piti tulikin alla persästä tuli niikki, niin helppä tysti. Mut kun punnittaa sekä lisää, niin morus oli olla niin kuin alas. Perseliin ja mäsät muuttuu tuotaisen vinkkiä ja sit kun Esko oli joutunut puolen maan pealle, sit Esko tunti sen vinkkiin enää ei tule. Mutta voitko se mitata nyt eipä? Meillä on niin paljon maat pinnaa, että kun tämän kahtilaisen sitä saa vielä surmaa, voitais perseliin kovasti koos, että se niin väliä ei osata. Sitä voitko se, että kun tämän punnittaa kovemmin, niin meillä on kovemmin, sitä ei alkaa toimimaan. Sit punnittaa sitä kovemmin. Siellä näsä takaisin tuotama liikkiä, ei Esko tuli näkyä sylevätä, mutta tuntisiko, että näsät on niin kipeät ja valmusat, ei saatana, kun se maapinti tulee lähemmälle, mutta tulee, ei. Ja mutta kunnetta se, lopuksi oli maapinti aika läheltä, kaksi meitä oli jäämät, että Esko vatsa tämän ja jaksaa, että niin valmusun takaa, mutta lasi lahti. Esko kukkuski alla tuntisi, raksakkas oli rivitämään, niin valmusi ajaa, teki silmat lahti. Ja Eskon nainen oli karva, kynän lukita äsäsi. Äkko